Eetu Koivistoinen tänään 4-1 voitto ja toinen kiinnitys sitten semifinaalipaikkaa. Kommentit matsista? No me pelattiin hyvä peli, että parannettiin eiliset. Käytiin aamulla asioita läpi, mitä voidaan tähän päivään parantaa ja onnistuttiin siinä hyvin. No tuossa Ilves-leiristä tuli jo ensimmäisen matsin jälkeen kritiikkiä tuomarilinjasta. Miten sä itse näet, onko nyt vihellykset mennyt tasapuolisesti tai ainakin oikeudenmukaisesti näissä kahdessa matsissa? No on mun mielestä, että sieltä on otettu selkeät rikkeet pois, niin ei ole mitään valittamista. No nyt on Eetu Mäkiniemi Ilveksen maalilla ohitettu yhteensä 9 kertaa kahdessa pelissä. Alkaako nyt tuossa vastustajan pelistä löytymään jotain selkeitä heikkoja kohtia, joihin pitää nyt sitten iskeä vielä jatkossa? No Ilveshän on hyvä joukkue, mutta kyllä me tiedetään, miten meidän kannattaa pelata niitä vastaan ja pyritään pelaamaan mahdollisimman laadukkaasti omaa peliin. Se avaa meille parhaat paikat. No nyt sitten torstaina suunnaksi Tampere ja siellä sitten sarja katkolla. Minkälaisia ajatuksia tuosta pelistä? No ei mitään. Nyt palautellaan hyvin ja syödään hyvin ja sitten lähdetään Tampereelle hakemaan voittoa.